Jumalan rauhaa kaikille. Tässä taas pitkästä aikaa Ari Viikin kotistudio hengellistä tilaisuutta varten. Nyt on ollut tietoteknisiä ongelmia oli eilen ja videokameralla ei onnistunut ja nyt sitten kännykällä eka kertaa teen videota. Ja rukoilkaamme. Pyhä Herra Jeesus, kiitos tästä päivästä, kiitos tästä hetkestä. Kiitos siitä, että lähetit poikasi meidän syntisten puolesta kuolemaan meidän syntiemme edestä, että kerran pääsisimme kirkkauteen. Ja että siellä meillä olisi taivaassa rauha. Kiitos Herra Jeesus siitä, että olet uudesti synnyttänyt meidät ylhäältä. Jää siunaamaan ja varjelemaan Israelin kansaa ja marttyyrikristittyjä ja kaikkia muitakin kristittyjä. Kiitos Herra Jeesus. Siunaa ja varjele tämä raamattu hetki. Aamen. No niin, minä olen laittanut tämä otsikoksi Jumalan rakkauden ja ihmeiden keskipisteenä. Ja tässä on niin kuin päähenkilöinä Jaakobin perhe ja sieltä Joosef. Ja sitten ehkä muutama muukin veli nousee sieltä, Joosefin veli nousee, mutta ennen kaikkea Jaakobin perhe ja näin. Ja miten näitä vajavaisia ihmisiä Jumala kumminkin rakasti ja näytti ihmeet ja merkit heidän elämässään. Ja niin kuin sanoin, nämä ovat vajavaisia ihmisiä. Kun luemme koko Jaakobin kertomuksen alkaen Rebekasta, kuinka huijasivat Iisakilta siunauksen Jaakobille. Kuinka petos on ollut isona osana Jaakobin elämää. Raakel huijasi isänsä Laabania viemällä Laabanin kotijumalat. On petos ollut suurelta osin Jaakobin perhettä. Eli tämä Raakel oli nyt Jaakobin vaimo. Se syyllisti tämmöiseen varkauteen ja petokseen isänsä kohtaan. Rebekka on Jaakobin äiti. Ja Rebekka on itse asiassa, kun me mennään eteenpäin, niin ensimmäinen polvi, joka harrasti petosta Jaakobin kanssa. Jaakob oli Rebekan suosikkilapsi. Ja näin ne sitten pettivät Eesaulta. Eli Rebekka teki tämmöistä hernekeittoa, papusoppaa ja sitten avitti Jaakobia, että tehdään semmoiset karvaset vaatteet sille, että kun Iisakilla oli jo huono näkö ja tämmöistä näin, niin ne erehdytti tälleen sitten Iisakkia niin viemään Eesaulta esikoissiunauksen. Eli se tapahtui huijaamalla. Toki Eesaukaan ei ollut täydellinen ja antoi halvasta keitosta ja näin, mutta siinä oli myös tämä huijaus oli myös, sitä ei pidä unohtaa. Ja siinä sitten Iisakin vaimo Rebekka auto lastaa Jaakobia. Ja näin petos oli astunut vaatteiden ja ruuan osalta Jaakobin elämään. Ja tästä ei sitten Eesau ei tykännyt. Ja Eesau alkoi vähän kahteleen Jaakobia, että hän sen tappaa pois. Ja Jaakob lähti karkuun, koska niin se tiesi, että hän kuolee. Hän ei ole niin taitava kuin Eesau, niin hän kuolee. Eli siinä oli myös tämmöinen väkivalta, oli omalta osaltaan siinä perheessä. Jaakobin vaimo oli Raakel ja Lea. Jaakobilla oli 2 vaimoa ja minä tykkään tästä Leasta. Lealla oli, kyllä minä Raakelistakin tykkään, mutta Lealla oli lempeät silmät. Ja Lea oli uskollinen koko ajan, vaikka häntä syrjittiin. Eikä Lea varastanut isältään kotijumalia niin kuin Raakel teki. Eli Laaban, joka oli petosmies ja
harrasti tuommoista petosta, niin Raakel on niin kuin isänsä tyttö, joka oli myös oppinut tämmöisen keplottelun. Isältään oli oppinut ja Jaakoppi sitä sitten tietenkin vahvisti. Ja Lealle ekana oli syntynyt muistaakseni 4 lasta ja sitten Raakel kärsi pitkään lapsettomuudesta. Juutalainen tutkimus sanoo Raamatusta, en ole tutkinut sitä, pitää joskus tutkia. Niin Raamattu sanoo, että Raakel kärsi lapsettomuudesta 20 vuotta. Ja se voi hyvinkin pitää paikkansa. Ja vihoviimein sitten Raakelkin oli rukoillut paljon Jumalaa ja vihoviimein sitten Raakel alkoi saamaan lasta ja Jumala muisti Raakelia. Ensimmäinen Mooseksen kirja, luku 30, jakeet 22-24. Mutta Jumala muisti Raakeliakin, Jumala kuuli häntä ja avasi hänen kohtunsa. Hän tuli raskaaksi ja synnytti pojan ja sanoi, Jumala on ottanut pois häpeän. Hän antoi nimen Joosef, sanoen, Herra antakoon minulle vielä toisen pojan. Raakel synnytti myös Benjamin, mihin Raakel sitten kuolikin. Raakelin synnyttämät lapset oli Joosef ja Benjamin. Ja nämä 2 lasta oli Jaakobin suosikkilapset, koska ne suosikkivaimo oli Raakel, kun se oli kaunis. Tässä on tämmöistä sielullisuutta. Ja se rakastui heti tähän, Jaakob rakastui heti Raakeliin. Ja kun puhutaan paljon sielun yhteydestä, sielun veljistä ja sielun siskoista ja sielujen sympatiasta ja näistä näin, niin tässä hyvin huomaa, että kuinka nämä petolliset ihmiset, sieluveljeys voi olla hyväkin asia, mutta tässä yhteydessä se on ollut huono asia. Raakel oli varasti isältään tärkeät kotijumalat ja Jaakob harrasti petosta ja Laaban harrasti petosta ja Laabani, joka oli Raakelin isä, niin Raakelista tuli vähän niin kuin isänsä tyttö. Samantapainen, huonotapainen, mutta paranti varmasti hänkin tapansa. Ja hänellä oli tärkeä osa Jumalan suunnitelmaa. Pitää aina muistaa, että hänkin oli Jumalan rakkauden kohde, vajavaisuuksistaan huolimatta. Ja näin ollen sitten Joosef ja Benjamin oli Raakelin lapset ja Joosef erityisesti Jaakobin tämmöinen ykköslapsi. Ja kun muistetaan, että Jaakobkin joutui sitten vaatteilla huijatuksi. Ja nyt kun Joosef näki unet, oli kasvanut jo jonkun verran, liekko vaikka murrosikäinen, oli nähnyt unet ja kertoo ja tiesi, että ne on Jumalasta. Pitää aina muistaa, että Jumalalla oli Joosefille suunnitelma. Joosef oli Jumalan rakkauden ja ihmeiden keskipisteenä voimakkaasti. Ja Joosef tiesi, että nämä unet on Jumalasta ja se kertoi perheellensä, että työ tulette kaikki kumartamaan häntä. Ja näistä sitten voitte lukea ensimmäinen Mooseksen kirja siellä 30. luvun kohdilla, joku 3-35 luvut. Ja tällaisesti näin, eli tämä unien lähtökohta on yksi merkittävä tekijä. Ja Joosef tiesi, että se on Jumalasta nämä unet. No sitten minkälaisia nämä sitten 2 muuta poikaa, Simon ja Leevi, ovat?
Ja siitä otetaan hyvä esimerkki on ensimmäinen Mooseksen kirja 34. luku. Hiiviläiset ruhtinaat Haamorin poika Sikem rakastui Diinaan ja raiskasi hänet. Eli se rakastui Diinaan ja raiskasi hänet. Ei pystynyt hillitsemään himoja, vaan rakkauden kohdetta käytti väkivaltaisesti ja raiskasi hänet. Ja sitten tuo on tietenkin huono asia, ei näin saa kohdella naisia. Ja Haamor ja Sikem olisivat hyvin, että Haamor on Sikemin isää ja ne on ruhtinaita. Hiiviläiset ruhtinaat. Haamorin poika Sikem. Sikem olisivat hyvittäneet teon ja ottaneet Diinan Sikemin vaimoksi. Ne olisi maksanut täyden hinnan. Eli sen täyden hinnan niin kuin rikoksesta suoritaan korvaus, niin nämä olisi maksanut sen korvauksen. Mutta silloin nämä Jaakobin pojat, Simon ja Leevi, sanoivat, että teidän pitää leikata esinahka, että meillä ei ole lupaa naida vierasheimolaista. Tämä oli jo annettu tässä vaiheessa. Ja nämä tottelivat, nämä Haamar ja Haamor ja Sikem tottelivat Leeviä ja Simonia, että heistä tulee kans juutalaisia ja koko sitten se heimon ne suosteli, että leikataan esinahat. Ja näin ne leikkasi sitten, että Sikem pääsee naimisiin, koska rakasti Diinaa ja näin. Ja nämä pojat, kun ne ties, että 3. päivänä niillä on vaikea olla näillä hiviläisillä, niin nämä tappoi koko kylän. Nämä 2 miestä tappoivat koko kylän. Ne on Jaakobin lapsia, veljekset, tappoi koko kylän. Siinä meni varmaan useita kymmeniä ihmisiä, olkoon vaikka 20 tai 30. Pienet lapset, naiset ja miehet, kaikki tappovat. Eli olivat tommosia petollisia, raakoja miehiä. Ja nämäkin veljekset olivat kumminkin Jumalan suunnitelman ja rakkauden kohteena. Tämmöisiä ihmisiä myös Jumala rakastaa. Ja muistatte, kun Mooses lähti hakemaan tai oli saanut kutsun, niin ekana hän lähti niin lihan käsivarrella. Lähti, että hän vapauttaa juutalaiset orjuudesta ja näin, niin ensimmäisenä Mooses tappoi egyptiläisen miehen. Tämä väliaika on tässä näin semmoinen 400 vuotta. Siinäkö se tapahtui, tai 360 vuotta, jotain tämmöistä näin. Eli Mooses, joka oli leiviläinen, niin voisiko sanoa, että omena ei kauaksi puusta putoa. Hän teki ihan samoja hommia kuin esi-isänsä Leevikin oli tehnyt. Tappoen töisekseen ihmisen. Eli tämmöisiä ihmisiä Jumala sitten rakasti. Nämä ei missään nimessä ollut mitään 10 ihmisiä, eikä edes 9. Että liikkoo siellä 4, 5 ihmisiä näin kouluarvoilla sanottavan. Ja no tästä sitten kun Jaakob kuuli, 1. Mooseksen kirja 35. luku, tämän teon takia Jaakob pelästyi. Ja nyt heidät kaikki tapetaan ympärillä olevien heimojen johdosta. Tämä sai koko perhekunnan puhdistumaan kaikista epäjumalista. Ja Jumala uudisti liittonsa Jaakobin kanssa. Häntä alettiin taas kutsumaan Israeliksi. Eli tässä me nähdään, että kun Jaakob pelästyy, että nyt naapuriheimot käy heidän kimppuunsa ja tappaa koko Jaakobin heimon. Eli oli ryssittyjä viimeisenä sitten tämmöisenä henkireikänä, niin Jaakob sitten, että nyt heidät tapetaan, nyt heillä menee kaikki ja näin, niin
sitten ne puhdistautui tämä pako edessä. Täytyy aina muistaa, että tämä tapahtui pako edessä, että se ei niin kuin vapaaehtoisesti tapahtunut, vaan pako edessä. Ja siellä oli mitä niitä epäjumalia oli, mitä olivat Laapelilta varastaneet ynnä muuta tämmöistä näin, niin kaikki ne heitettiin pois, ja nyt kun ne oli puhdistautunut synneistään ja erottautuneet, niin Jumala uudisti liittonsa Jaakobin kanssa. Ja näin meitä sitten vaikka 2 langenneita tai 3 langenneita Jumala sitten uudistaa ja vetää puoleensa. Langenneessa tilassa ei kannata olla. Vaikka tässä Jumala uudisti liittonsa, niin kuin minunkin kohdalla uudisti liittonsa, kun Jumala voi myös paaduttaa ihmisen sydämen, niin kuin Faaraon sydämen paadutti, niin se voi samalla tavalla tehdä meidänkin sydämelle, se paaduttaa meidän sydämen, ja me ei enää osatakaan lähestyä Jumalaa ja pyytää syntäjämme anteeksi. No nyt kun Jaakob pelästyi, että heidät kaikki tapetaan ja lähti liikenteeseen, niin Jumala teki odottamattoman teon. Jumala vaikutti siten naapuriheimoihin, että heidät valtasi kauhu, eivätkä he hyökänneet Israelin kimppuun, kun hän lähti liikkeelle. Ajatelkaa, miten Jumala vaikutti näihin kaikkiin naapuriheimoiden tunne-elämä ja sydämet. Ne kaikki pelkäs Jaakobia ja ne ei uskaltanut hyökätä sinne, vaikka olivatkin väkiluvultaan isompia ja voimakkaampia. Eli tämmöisiä nämä oli nämä veljekset ja Jaakob ja kumppanit. Ja nyt palataan takaisin tähän Joosefiin, joka on meidän yksi päähenkilöinen. Eli Joosef oli nähnyt unet oli nähnyt, ja se oli levennellyt koko perheelleen, koska se tiesi Jumalalla, että se uni on Jumalasta. Ja koko perhe, isä, äiti ja veljet, kaikki kumartaa häntä. Ja Joosef, joka oli Jaakobin tämmöinen ykköshenkilö lellikki, ja ylpeä lellikki olikin, ja tämmöinen näin, niin Jaakob oli ostanut pitkähihaisen koristeellisen juhlapuvun hänelle. Ja pojat kun lähti sitten lampaita tai miehet lähtivät lampaita paimentamaan sinne jonkun matkan päähän, arviota 2 vuorokauden päähän kävellen sinne, missä on hyvä ruoho lampaille, niitty lampaille ja näin. Niin Joosef otti kallisarvoisen juhlapuvun päälle. Ja minä sanon, että kuinka moni meistä ottaa arvokkaan juhlapuvun päälle ja menee navettaan, heinäpellolle, metikköön ynnä muuhun tämmöiseen, missä vaatteet likaantuu pakostikin ja on siellä niin kuin 2 vuorokautta pitää niitä kalliita juhlapukuja päällä. Tämä sama sana, mikä on tässä Joosefin juhlavaatteissa, niin käytetään myös kun kuninkaalliset neitsyet käyttää tätä juhlavaatetta. Eli se oli niin arvokas puku, että kuninkaalliset neitsyet pystyivät käyttämään sitä pukua. Avioliitossa oleva nainen ei saanut sitä pukua käyttää, vaan kuninkaalliset neitsyet. Ja siitä on sitten 2. Samuelin kirja 13. luku jae 18. Tytöllä oli yllään pitkäliepinen hihallinen viitta. Sellaisiin viittoihin olivat kuninkaan tyttäret puettuna neitsyinä ollessaan. Kun palvelija oli vienyt hänet ulos ja lukinut oven hänen jälkeensä. Juhlapuvut oli arvokkaita, niitä annettiin usein lahjaksi ja maksuksi palveluista. Eli
tässä me nähdään, että ne oli harvinaisia, arvokkaita pukuja, ja meistä ei kukaan mene tuommoisen puvun kanssa metikköön niitä likaamaan ja missä ne viottus ja näin. Mutta Joosef meni sinne aavikolla, käveli pari vuorokautta niiden kanssa ja löyti veljensä, meinas eksyä, mutta minä ajattelin, että enkeli, niin kuin siinä oli eräs mies, käveli vastaan ja sanoi, että veljet on tuolla. Siinäkin oli Jumala, oli mukana siinä koko ajan, vaikka Joosef meni kohti turmiota, hän ei sitä itse tiennyt. Mutta kun Joosef lähestyi veljiä ja veljet näki, että Joosef lähestyy ja sitten ne puhuivat, että tuolla on tämä unennäkijä, että katsotaan miten hänelle käy, että heitetään hänet kaivoon ja tapetaan hänet. Tämmöinen niillä veljillä oli suunnitelma, koska Lea oli syrjittynä, Joosef ja Benjamin oli niin tämmöisiä parempia poikia ja varsinkin Joosef oli se ykkönen. Että siinä mielessä. No niin. Ja näin Joosef joutui sinne kaivoon, pojat otti kiinni ja heittivät kaivoon ja sitten mietti, että mitä Joosefille tehdään ja ne on sekana tappanut olisivat sen ja sitä ne mietti kovastikin sitä tappamista. Ruuben oli ainut, joka oli semmoinen, että ei tapeita, että mietitään nyt vähän, niin sillä ne ei heti sitä tappanut. Mutta Ruuben lähti lampaita paimentamaan ja voisi sanoa, että ne ei sen jalommin tehnyt kyllä Joosefille. Ne ei tappanut Joosefia sitten, kun Juuda sanoi, että ei tapeita häntä, että mitä me hyödytään hänestä, että me hänet tapetaan, siitä ei saa rahaa yhtään. Ne myy sitten Joosefin orjaksi ja ne sai siitä sitten 20 hopeasekeliä rahaa, sai Joosefista, kun myi orjaksi. Ja Joosef oli sen jälkeen, niin kuin, voisiko sanoa, että vaikka käyttöesine, millä ei ole mitään semmoista arvoa muuta kuin, että se on käyttöesine, mitä käytetään siihen tarkoitukseen, mihin se on tarkoitettu. Ja näin ollen sitten sillä ei ollut ihmisarvoa enää olemassakaan. Ja näin ne pojat sitten ahneuksissaan myivät, raha-ahneuksissaan myivät veljensä, pääsivät siitä eroon mukavasti sitten, ja kun Ruuben palasi ja näin, niin Ruubenkin sitten totesi, että veljestä ei ole enää Joosefia, ei ole, ja esikoisena, kun hän oli sitä vastuussa ja näin, niin se sitten meni vähän niin kuin ketuilleen tässäkin tilanteessa. Että Ruuben ei kyennyt olemaan siinä asemassa, mikä hänen olisi pitänyt olla. Ja Joosefin koulu oli alkanut, ensimmäinen kolaus oli se, kun veljet ottivat kiinni Joosefin ja heittivät alasti sen sinne kaivoon, ja tai joku liinavaate oli päällä tai alasti, ihan miten vaan, siellä se oli ruhjeineen ja huuti sieltä, että veljet, nostakaa hänet ylös sieltä kaivosta, mutta veljet eivät sitä nostaneet, vaan antoivat sen siellä olla ja sitten myivät Joosefin orjaksi. Ja Joosefin koulu oli alkanut, Jumalan koulu oli alkanut ennalta arvaamatta, että Joosefin luonnetta aletaan vähän kitkemään, että otetaan se ylpeys pois ja tehdään nöyryyttä. Ja täytyy aina huomata, että kun me olemme Jumalan lapsia ja lähdemme siihen Jumalan työhön, niin me joudumme aina kouluun. Jumala aina opettaa meitä ja käyttää meitä
ja kouluttaa meitä. Ja jos meissä on tunne-elämästä semmoisia suuria vikoja, niin Jumala kyllä nöyryyttää meitä sitten ja opettaa, että ei näin pian toimia. Sinä et ole vielä valmis tähän kutsumiseen. Ja niin ei ollut toi Joosefkaan, niin sillä sitten niin Joosef joutui pitkäaikaiseen Jumalan kouluun. Se oli pitkäaikainen Jumalan koulu, joka alkoi kaivostaa. Ja nyt kun mennään eteenpäin Joosefin elämässä, niin sitten Joosef myytiin Potifarille, ja koska Jumala oli Joosefin kanssa, ja Joosef oli Jumalan rakkauden ja ihmeiden kohteena. Ja sitten ne kauppiaat myivät Joosefin Potifarille, ja Potifar laittoi Joosefin taloudenhoitajaksi, kun huomasi, että Joosef, mihin hankkeisiin Joosef ryhtyykään, niin aina se menestyy ja näin. Ja näin siunaus oli Joosefin mukana. No nyt kun Joosefilla näytti taas kaikki menevän hyvin ja hienosti ja näin, niin Potifarin vaimo iski silmänsä Joosefiin. Nuorukainen, vereä vartaloinen ja kaunis kasvoinen. Ja Potifarin vaimo olisi halunnut olla tämän Joosefin kanssa sukupuolikontaktissa, mutta Joosef ei ollut, juosi karkuun ja tämä Potifarin vaimo huuti sieltä, että tämä hebrealainen yritti raiskata hänet. Ja näin ollen sitten Joosef joutui syyttä suotta vankilaan. Ja taas Joosefilla meni huonosti. Nyt joudut syyttä suotta vankilaan ja Joosef oli siellä vankilassa arvion mukaan semmoinen 3 vuotta. Se on pitkä aika, 3 vuotta olet vankilassa suurin piirtein, et tiedä milloin pääset pois. Ja Jumalan suunnitelma meni taas, se oli yli 3 vuotta, varmaan joku 5 vuotta kaikkiaan. No Jumalan suunnitelma kumminkin, että nöyryytään Joosefia lisää, ollaan mukana ja Joosefin mukana ja siunataan Joosefia kumminkin. Eli Joosef pääsi siellä vankilassa vankilajohtajan suosioksi, koska Joosef hoiti sitä vankilan taloutta hyvin. Ja näin ollen sitten se pääsi vankilajohtajan suosikiksi ja sitten sinne pääsi 2 Faaraon palvelijaa sinne vankilaan, tai joutuu jostain syystä, sitä ei Raamattu kerro. Jostain syystä sitten Faarao lähetti 2 palvelijaa sinne vankilaan, ja toinen oli leipuri, ja toinen oli viininlaskija. Ja sitten eräänä yönä leipuri ja viininlaskija näkivät uneen, ja viininlaskija näki uneen, että sillä oli kori täynnä viiniripääleitä ja viiniterttuja, ihan tämmöisiä hyviä. Ja sitten leipuri näki, että sillä oli korissa on leipää ja linnut niitä nokkivat. Ja niitä sitten molempia näitä Faaraon entisiä palvelijoita askarrutti ne unet, että mitäköhän nämä tarvitsee tai tarkoittaa. Ja näin ollen ne sitten Joosefille sanoi, että mitäköhän nämä, kun ne oli samassa sellissä, niin sitten ne kysyi Joosefilta, että mitäköhän nämä unet tarkoittaa ja kertoi Joosefille nämä, minkälaiset unet ne oli nähnyt. Joosef sanoi, että leipuri uni tarkoittaa sitä, että hän joutuu hirteen, ja sitten juomanlaskija uni tarkoittaa sitä, että hän pääsee takaisin juomanlaskijaksi sitten siihen Faaraon viereen. Se on tärkeä, hyvä, arvokas asema siinä Faaraon vieressä. Ja sitten tuli seuraava päivä ja molemmat palvelijat kutsuttiin pois. Vankilasta Faarao eteen ja sitten Faarao antoi niille tuomio. Leipuri joutui hirteen niin kuin Joosef oli sanonut. Ja juomanlaskija pääsi siihen titteliin sitten pääsi. Taas sai sitten Faaraolle kaataa viiniä ja mitä sitten Faarao joikaan.
niin sai sitten kaataa niitä juomia. No, meni eteenpäin sitten tästä semmoinen 2-3 vuotta meni eteenpäin ja Vaarao näki unet, ne kuuluisat unet. 7 lihavaa lehmää ja 7 laihaa lehmää. Ja nämä laihat lehmät oli niin laihoja ja huonokuntoisia, että Vaarao ei ollut ikinä nähnyt niin rupisia huonoja lehmiä. Ja nämä sitten lehmät, huonot lehmät söivät ne isot, lihavat, tukevat lehmät. Ja se ihmetteli sitten, että mitä tämä uni merkitsee ja pyysi näitä Egyptin unin näkijöitä ja näitä näin, että he tulevat ja kertovat, että mitä tämä uni merkitsee. Ja niistä ei kukaan ei tiennyt, että mitä se uni merkitsee. Ne ei osannut selittää sitä. Mutta juomanlaskija nyt muisti 2-3 vuoden päästä, että Samperi Soiko, Joosefan kertoi hänelle, mitä heidän unet kertoo, tarkoittaa. Ja tämä juomanlaskija kertoi Vaaraolle, että mitä nämä unet tarkoittaa. Ja Vaarao sitten kutsui Joosefin vankilasta luoksensa. Ja Joosef kertoi, mitä nämä unet tarkoittaa, ja Joosef sanoi, että Vaarao on Jumalan suosikkina, että Jumala on edeltä käsin ilmoittanut, mitä Egyptille tulee käymään. Ja antaa näin varustautumisajan. Ja tämä sama koskee meitä Jumalan palvelijoita, lapsia. Jumala kertoo meille, mitä tulevaisuudessa tapahtuu. Ja näin voimme varustautua tulevaan aikaan. Jumala pitää lapsistaan huolta ja kertoo etuajassa, mitä tulee tapahtumaan. Se meidän pitää muistaa. Ja näin sitten Vaarao uskoi Joosefia, että tämä Joosefin selitys on aito ja ehta. Ja asetti sitten Joosefin asemaan, että hän on Vaarausta seuraava. Ja Joosef sitten teki nämä varastot ympäri Egyptiä, että siihen sitten ylimääräistä viljaa alettiin varastoimaan. Ja näin ollen sitten ladot ja varastot olivat valmiina ja sitten 7 vuoden ajan niihin kerättiin kaikkia viljaa. Ja sitten kun tuli nälänhätä, niin ihmiset saivat sieltä ostaa viljaa sitten Faaraolta. Ja pikkuhiljaa ihmiset oli ostanut sitten koko heidän omaisuutensa oli siirtynyt Faaraolle, niin sitten ne olivat jo niin Vaaraon orjia, että ne alkoivat viljelemään ja sitten tuli heille 20% sitten ne maksavat sitten tulevista viljasadoista sitten aina Faaraolle niin maksua siitä, kun ne saivat viljaa sitten Faaraolta. Eli tämmöistä näin, ja sitten Vaarao tykkäsi, että Joosef tekee hyvää bisnestä. Mutta koska nälänhätä oli maailmanlaajuinen, niin Jaakobin perheelle tuli nälkä kanssa. Ei ollut ruokaa siellä, missä he olivat. Ja he kuulivat, että Egyptissä on viljaa. Että sieltä saa ostamalla viljaa. Ja näin ollen sitten ne alkoi matkata Egyptiin hakemaan viljaa. Ja tästä oli kulunut näistä kaikista Joosefin unista ja sen vaikeuksista, kun se oli Egyptissä ja näistä, mutta unista oli kulunut ehkä noin 20 vuotta, kun ne unet tuli, ja vaikeuksista ja näistäkin oli varmaan kulunut siellä Egyptissä jo se semmoinen 15 vuotta. Ensimmäisen Mooseksen kirjaa, luku 42:9, kun nämä veljet oli siellä Joosefin edessä. Silloin Joosef muisti unet, jonka hän oli nähnyt, ja sanoi heille: te olette vakoja, te olette
te olette tulleet te olette vakoja, te olette tulleet katsomaan, mistä maa olisi avoin. Herätystä tee. Te olette vakoja, te olette tulleet katsomaan, mistä maa on avoin. Näin sitten Joosef syytti veljään ja näin, mutta veljistä jäi sitten, kun Joosef niitä tenttas. Ja näin, että onko siinä kaikki veljet, ne sitten sanoo, että Benjamin yksi jäi vielä kotia, että niin Benjamin jäi kotia ja tälleen näin. Ja Joosef sanoi, että jos ne ei tuo Benjamia seuraavalla kerralla, niin ne ei saa enää viljaa ollenkaan. Ja päästi menemään sitten nämä veljekset viljasäkkien kanssa pääsi menemään ja sitten täytyy huomata, että Joosefkin siitä oli jo tullut, kun tässä sanotaan 1 Moos 42 ja 17, hän panetti heidät vankeuteen 3 päiväksi. 3. päivänä Joosef sanoi heille, jos tahdotte elää, niin tehkää näin, sillä minä olen Jumalaa pelkävä mies. Ja nyt se antoi sen käskyn, että se Benjaminkin pitää seuraavalla kerralla tulla. Mutta huomatkaa, sillä minä olen Jumalaa pelkävä mies. Koulutus oli mennyt jo perille ja Joosefista oli tullut kunnon kristitty. Että pitkäaikainen koulutus, ja joskus se meidän koulutus kestää pitkää nöyryytyksen ja erilaisen kipujen ja tuskien kautta, jos emme muuten opi. Mutta tämän 20 vuoden aikana myös Ruuben ja Juuda oli Jumalan koulussa ja he olivat muuttuneet. Ruuben ennen Jumalan koulun alkamista, niin Ruuben oli menettänyt esikousoikeutensa, kun makasi isänsä sivuvaimon kanssa. Esikousoikeus annettiin Joosefin lapsille Efraimille. Ja tässä me nähdään, että minkälainen tämä Ruuben oli. Makas isänsä vaimon kanssa. Ei hän tämmöistä saa tehdä. Mutta Ruuben teki, hekuman mies. Ja väkivaltainen. Ja näin. Mutta nyt kun niillä on loppu nämä ruuvat, mitkä ne oli Joosefilta saanut, niin heidän pitäisi mennä sitten hakemaan lisää viljaa. Ja näin sitten, kun ne sanoo, että Benjamin pitäisi lähteä mukaan, ja Ruuben sitten vastasi isälleen, että kun isä ei halunnut antaa, Jaakob ei halunnut antaa Benjamin, joka oli toinen suosittu, että nyt hänen sitten viimeinenkin rakastettu lapsi menee, että se sanoo, että työ tapaatte hänet, niin kuin hän menettää, tämän toisenkin lapsen niin kuin menetti ensimmäisenkin lapsen, että siinä on nämä 2 suosikkilasta ja nämä muut ei ollut niin arvokkaita. No niin, mutta Ruben vastasi isälleen, saat surmata minun molemmat poikani, jos en tuo häntä sinulle takaisin. Anna hänet minun huostaani, niin minä tuon sinulle takaisin. Benjamin tuon takaisin. Eli tässä me nähdään, että Ruben asetti jo omat poikansa, että hän sitten
sitten on syyllinen, jos Benjamia ei tuo takaisin. Ja Juuda oli koulussa kanssa, Jumalan koulussa, niin tästä otan yhden esimerkin, minkä Raamattu kertoo. Eli Juuda otti ulkoheimolaisen Taamarin niin lapsille Eerille ja Oonanille vaimo. Tämä Taamar oli vierasheimolainen ja Juuda ei osannut ottaa sitä, mutta hän teki tämmöisen koukkauksen, hänkin meni pois raiteiltaan Jumalan hyvästä suunnitelmasta ja otti sitten ulkoheimolaisen Taamarin, Eerin ja Oonan vaimon. Eerin ja Oona oli Juudan poikia. Molemmat pojat olivat kelvottomia ja siksi Jumala antoi heidän kuolla. Eli nämä pojat olivat kelvottomia, huonoja hunsmontteja ja ne joutuivat kuolla. Ja toinen poika laski siemensä maahan, että tämä Oona laski siemen maahan, että se ei synnytä Eerille lasta. Se oli juutalainen säädös. Että koska olisi sitten saanut vähemmän omaisuutta Juudalta ja näin, niin sen takia se toimi tälleen petollisesti ja Jumala antoi sitten sen kuolla synnillisen elämän vuoksi, jos näin sanotaan. Molemmat kuoli synnillisen elämän vuoksi. No, Taamar oli lapsetonta ja ei ollut miestä, niin Taamar tekeytyy portoksi. Tässä taas nähdään, että miten vaatteilla se huijataan. Juuda oli huijunut isäänsä Jaakobia, Jaakob oli huijunut isäänsä Iisakia, Rebekan kanssa Taamar huijas Juudaa, tekeytyi portoksi, laittoi jonkun hunnun päälle kasvojen eteen. Ja Juuda sitten himoissaan yhtyi häneen. Ja nyt Taamar tuli raskaaksi Juudasta. Ja Juudalla ei ollut rahaa maksaa, niin se antoi sandaalia sauvan Taamarille pantiksi. Että sitten lähettää sille tuon lampaan sitten maksuksi sukupuolikontaktista. Ja näin ollen. Ja Juuda olisi polttanut Taamarin uskottomuuden vuoksi. Tämmöinen väkivaltainen mies oli. Se sanoi niille miehiltä, menkää ja polttakaa Taamar. Roviolle vaan. Eli tämmöisiä me ihmiset ollaan. Juuda oli myös Jumalan rakkauden ja ihmeiden keskipisteen. Ja täytyy muistaa aina tästä sukupuolin kontaktista, kun he olivat, niin, ja Taamar tuli raskaaksi, niin siitä syntyi Peres. Ja Peres on Jeesuksen esi-isä lihallisessa mielessä. Ja Peres tarkoittaa repeämää. Ja minä aina ajattelen, että tämä Peres-nimi, kun tarkoittaa repeämää, niin silloin kun Jeesus kuoli ristillä, niin me muistamme, että esirippu repeesi ja tie kaikkein pyhimpään aukesi. Eli siinä oli semmoista profeetallista sanomaa. Sukupuusta voi tutkia esimerkiksi Matteuksen evankeliumin kohdasta. Ja Juuda ei polttanut Taamaria, koska se tunnusti, että tämä on hänen sauvansa. Juuda olisi polttanut Taamarin uskottomuuden vuoksi, mutta tunnusti sauvansa. Tässä vaiheessa Juuda tunnusti syntinsä ja kertoi, että Taamar on toiminut oikein. Juuda meni itseensä, että hei, hän on kämmännyt ja tehnyt virheen. Eli Ruuben ja Juuda olivat muuttuneita miehiä, molemmat. Jumalan koulu oli tehnyt myös heille hyvää. Ja nyt nähdään, mitä Juuda sitten vastasi. Ruubenin vastauksen nähtiin aikaisemmin, ja nyt katsotaan, mitä Juuda vastasi isälle Israelille. Ensimmäinen Mooseksen kirja, luku 43, jae 8. Juuda sanoi isälleen Israelille, anna nuorukaisen seurata minun mukanani.
Niin me nousemme ja lähdemme matkalle, että jäisimme eloon. Sekä me, että sinä ja vaimomme ja lapsemme, emmekä kuolisi. Minä vastaan hänestä, minun kädestäni saat vaatia hänet. Jos en tuo häntä takaisin sinun luoksesi ja aseta häntä eteesi, niin minä olen syyllinen sinun edessäsi kaiken elinaikanani. Eli tässä me nähdään muuttunut Juuda, joka on valmis uhraamaan itsensä muiden edestä, että he pääsisivät hakemaan ruokaa Egyptistä. Ankara, väkivaltainen, ahne Juuda oli muuttunut mies Jumalan koulussa, ja hänestä oli tullut nöyrä puhemies, ensimmäinen Israelin heimossa, joka ajatteli toisia ihmisiä, esimerkiksi vaellus kohti luvattua maata sitten myöhemmin. Kun juutalainen kansa, Israelin kansa lähti Egyptistä orjuuden pesästä pois kohti luvattua maata, niin Juudan heimo marssi ekana kohti luvattua maata. Kävi ne taistelut ja vaellukset. Siinäkin on profeetallinen sana, niin kuin Jeesus edeltä juoksi, ja Juudan heimo oli ryhmässä ensimmäinen. Eli täällä on tämmöistä syvällistä profeetallista sanomaa, mikä tulee Raamatusta esille, ja sitten nähdään Uudessa testamentissa, kuinka profeetat käyvät toteen. Niin kuin Jeesus oli meidän edeltä juoksija. Ja täytyy aina muistaa, että tässäkin sitten, kun ne meni toisen kerran ja otti Benjamia näin, niin se tapahtui pakon edessä. Se ei tapahtunut niin kuin vapaaehtoisesti, vaan pakon edestä. Ja me voimme aina kysyä itseltämme, että voimmeko vapaaehtoisesti olla nöyriä, tehdä vapaaehtoisesti parannusta ja vaeltaa vapaaehtoisesti nuhteettomasti. Tarvitseeko kaikkien tapahtua pakosti? Mutta jos se tapahtuu pakosti, niin sekin on paljon Jumalan tämmöistä armoa ja rakkautta. Se ei kumminkaan Jumala ei paaduta. Täytyy aina muistaa, että siinä on se toinen vaihtoehto, että Jumala paaduttaa sydämen. Mutta näissä tapauksissa Jumala ei paaduttanut sydäntä, vaikka nämä oli näin pahoja. Ja Joosefin nimi merkitsee Herra on ottanut pois häpeän, hän lisää ja yhdistää. No nytten Raakelille, sillä oli häpeä, kun ei ollut saanut lapsia, niin poisti häpeän. Se poisti silloin, kun syntyi poika, se poisti sen Raakelin häpeän. Se tapahtui heti. Hän lisää. Eli perheen hyvinvointia, materiaalista ja hengellistä hyvinvointia merkitsee nimi Joosef. Ja yhdistää. Täytyy muistaa, että tämä yhdistääkin. Se on suuri siunaus. Ja nyt me näemme kohta, miten Joosefin toiminta yhdisti tämän perheen sitten. Juudan nimi merkitsee, se oli Leean lapsi, ylistää ja kiittää Jumalaa. Ja Juuda, joka on Jeesuksen esi-isä, Matteuksen evankeliumi, perheessä Juuda ja niin edespäin, niin Jaakob ja Iisak, Abraham ja siitä eteenpäin. Niin kun me pääsemme uuteen Jerusalemiin, mihin olemme matkalla, niin siellä ylistetään ja kiitetään Jumalaa. Jumalaa voi ja pitääkin kiittää jo tässä ajassa siitä, että hän on uudesti synnyttänyt meidät ylhäältä ja saattanut meidät pois synnin kahleista. Peres nimi merkitsee, joka oli taas Taamarin lapsia, niin repiämää. Muistamme, kuinka Jeesuksen ristin kuolema aiheutti esiripun repiämän. Samalla kun Jeesus antoi henkeensä, tie kaikkein pyhimpään oli auki. Näin.
Ja nyt nämä veljet ja hakemaan ruokaa Benjamin kanssa. Ja tällä kertaa sitten Joosef paljasti itsensä veljille, kun ne kävivät hakemaan ruokaa. Joosef sitten tällä reissulla paljasti itsensä, että hän on Joosef. Ja näin, että täällä on ruokaa, hän pitää teistä huolta. Ja veljet sitten tuli ekana vähän pelossa ja näin. Ja ihmeissään ja näin. Ja sitten tilanne rauhoittuu ja sitten Joosef sanoi veljille, että käykää hakee isänne ja vaimonne ja lapsenne tänne, että hän pitää teistä huolta. Hän pitää teistä huolta ja näin. Nyt oli paljastettu, että Joosef oli siellä. Aikaisemmin Joosef ei ollut paljastunut. Nyt se hengessä koki, että nyt hänen pitää paljastaa, että pojat ovat kypsiä, rehellisiä, veljet ovat kypsiä, rehellisiä, lähes rehellisiä Jumalan palvelijoita. Että Jumala on muokannut heitä sydämessään niin paljon, että he ovat valmiita. Ja näin sitten Jaakobkin meni sinne Egyptiin ja kun oli siellä, niin Faarao halusi nähdä tämän Joosefin isän Jaakobin. Ja Faarao kysyi Jaakobilta, 1. Mooseksen kirja 47, luku jae 8. Faarao kysyi Jaakobilta, kuinka paljon sinulla on ikävuosia? Jaakob vastasi Faaraolle, minun muukalaisuuteni vuosia on ollut 130. Vuoteni ovat olleet vähät ja pahat, eikä niiden määrä ole yltynyt siihen määrään, jonka esi-isäni muukalaisuudessa ovat viettäneet. Eli Jaakob tunnusti, Jaakobkin on myönti tässä näin, että vuoteni ovat vähät, no se ei ollut niin vanha kuin Abraham ja Iisak, vuoteni ovat vähät ja pahat. Että Jaakob kertoi, että hänkin on tehnyt paljon pahaa. Se ymmärti, miten se on pettänyt ihmisiä, joutunut kohtaamaan Eesaun lapsien petollisuuden, vaimoja, miten oli kohdennut eriarvoisesti, Laabania, miten oli huijannut ja näin. Eli Jaakob ei tarvinnut enää vetää roolia, Jumala oli käyttänyt koulua. Vuoteni ovat vähät ja pahat. Ja sitten toinen, mikä minua tässä ilahduttaa, jonka esi-isäni ovat muukalaisuudessa viettäneet. Jokainen uudesti syntynyt lapsi on tässä ajassa muukalainen. Meidän koti, isänmaamme on Uusi Jerusalem. Siitä kohti riennämme. Jaakobi ei päässyt luvattuun maahan, eikä päässyt sinne Joosefkaan. Ja minä toivon, että jokainen kristitty pääsee uuteen Jerusalemiin, saa siellä viettää koko iankaikkisuuden ajan. Joo. Israel siunasi Joosefin 1. Mooseksen kirja 48 ja 15. Hän siunasi Joosefin sanoen, Jumala, jonka kasvojen edessä isäni Abraham ja Iisak ovat vaeltaneet. Jumala, joka on minua kainut syntymästäni tähän päivään asti. Enkeli, joka on pelastanut minut kaikesta pahasta. Siunatko näitä nuorukaisia. Mainitessaan heitä mainittakoon minun nimeni ja minun isäni Abrahamin ja Iisakin nimi. Lisääntykööt he suuresti maan päällä. Tästä enkelistä kun puhutaan, niin se on 1. Mooseksen kirja 31 ja 3 jakeissa. Herra sanoi Jaakobille, palaa isiesi maahan ja sukusi luo. Minä olen sinun kanssasi. Minä olen sinun kanssasi. Ajatelkaa vähän, minä olen sinun kanssasi. Palaa isiesi maahan ja sukusi luoksi. Pakomatka oli loppunut.
Jaakobia oli petetty, Jaakob oli pettänyt ja nyt oli aika lähteä sitten kotimaahan Iisakin luokse, missä odotti vihainen veli Esau. Eli joskus me joudumme käsittelemään synnilliset teomme. Palaa isiesi maa ja sukusi luo, minä olen sinun kanssasi. Jaakob kutsuu Raakelin ja Leean kentälle laumansa luo. Ja sitten jakee 13. Minä olen Jumala, joka ilmestyi Beetelissä, jossa voitelin patsaan, jossa teit minulle lupauksen. Nouse nyt ja lähde tästä maasta ja palaa synnyin maahasi. Näin me langenneet ihmiset, kun teemme sitä kiertolenkkiä, voimme palata takaisin Jumalan kasvojen luo eteen ja Jumalan luokse perheyhteyteen. Nämä pahat Jaakobin pojat, niin heilläkin oli tärkeä asema Jumalan suunnitelmassa. Vajavaisuuksista huolimatta, niin kuin Jaakobillakin oli. Jumala huolehti Jaakobista, vaikka Jaakob joutui kärsimään. Jumala huolehti Joosefista, vaikka Joosef joutui kärsimään. Ja Jumala huolehtii meistäkin, vaikka mekin joudumme kärsimään. Johanneksen ilmestyskirja 21 ja 12 sanoo. Siinä oli suuri ja korkea muuri, jossa oli 12 porttia. Ja porteilla 12 enkeleä. Niihin oli kirjoitettu Israelin lasten 12 heimon nimet. Idässä 3 porttia, pohjoissa 3 porttia, etelässä 3 porttia ja lännessä 3 porttia. Ja niin kuin tässä sanotaan, niihin oli kirjoitettu Israelin lasten nimet. Joskus kun me mennään noista porteista sisälle, me nähdään, että pirskati soikoon. Tuossa oli Leevi, joka tappoi heimon ja hänelle on annettu tämmöinen asema. Meille ei tule tämmöistä asemaa, niin kuin heille on tullut, vaikka he ovat vajavaisia ihmisiä. Eli niillä oli tämmöinen tärkeä asema ja kunnia Jumalan suunnitelmassa. Tätä kunniaa ei ole annettu kenellekään meistä. Ruuben ja kumppanit olivat väkivaltaisia miehiä, tappoivat Heimon, Diinan siskonsa raiskauksesta, miehiä, jotka pettivät omaa sisänsä, myivät Joosefin orjaksi, että hyötyisivät häntä taloudellisesti. Ahneuden vuoksi eivät tappaneet häntä. Myös heimona Ruben sai oman alueensa, vaikka menetti esikoisoikeutensa. Eli tämmöisiä ihmisiä Jumala rakastaa. Tämmöiset ihmiset on Jumalan ihmeiden keskipisteenä. Miksei myös meidän? Meidän pitää hyväksyä se, että Jumala rakastaa meitä. Ottakaamme Jumalan rakkaus ja armo vastaan. Tulkaamme Jumalan lapsiksi ja synnytään uudesti ylhäältä. Kiitos Herra Jeesus tästä raamattu hetkestä ja koulusta ja siunauksesta ja varjeluksesta. Sinä Jumala olet hyvä. Kiitos Herra Jeesus kaikesta. Jää siunaamaan ja varjelemaan kuulijoita, Israelin kansaa ja marttyyrikristittyjä sekä seurakuntalaisia. Ole heidän kanssaan. Kiitos Herra Jeesus. Halleluja. Aamen.